Moikka! Minä olen Shini. Minä olen Kaisu. Ja me kierretään Lumokomppanin Ylässalas sirkusteoksella Lapin alueen peruskouluja nyt kevättalvella. Tällä videolla te pääsette kurkkaamaan, miltä meidän residenssiviikko on näyttänyt. Odotapas. Miksi me ollaan? Mitä sä teet? Pakkaa matkalaukkua. Hei kamera! Noni, kaikki näyttäisi olevan siellä kamerassa kunnossa, joten eikä aloiteta. Tervetuloa katsomaan! Upeaa! Ehkä merkata meille etulaareun. Tosiaan, että ainakin on metriä. Jos meillä on tähän asiaan. Meidän luokalla oli yksi vähän erikoisempi tyttö. Se pukeutui vähän outoihin, ei aina niin muodikkaisiin vaatteisiin. Ja sen hiuksetkin oli välillä, mitä sattuu. Kaisu, mitä sinä teet? Korjaan esityspaitaa. Appelsiini vai veriappelsiini? Veriappelsiini. Se on nyt sesongissa. Niin jo, appelsiinikin. Sini, mitä sinä teet? Minä lähden sähköpostia kouluille, että me voi varata sit meidän esityksen. Mitkä on vikan residenssia mun fiilikset? Väsineet, mutta luottavaiset. Kyllä tästä tulee. No, Sini, jakaus oikealle vai vasemmalle? Oikealle. Vasemmalle. Valmis? Joo. Mitäs tää viikko on mennyt? Kummat on ollut vaikeimmat muistaa? Replat vai koreografiat? Replat. Ollaanko me naurettu enemmän hyppiksen vai pariakan kanssa? Hyppiksen. Entäs tasapaino? Ollaanko me menetetty se useammin yksipyöräisellä vai palikoilla? Molemmissa. Okei. Okay. Hei, otetaanko vielä muutama tämmönen? Tämä vai tuo? Okei. Okay. Oli kyllä innostuksen määrä! Onko pakko? Kirjat vai leffat? Kesä vai talvi? Makee vai suolainen? Joki vai järvi? Kahvi vai tee? Metsä vai ranta? Huvipuisto vai seikkailupuisto? Fyysiset kirjat vai e-kirjat? Hiihto vai luistelu? Kylmä suihku vai kylmä ateria? Tumma suklaa vai vaalea suklaa? Aikainen aamu vai myöhäinen ilta? Reppu vai olkalaukku? Lautapelit vai videopelit? Mites se on? Pyörällä ylämäkeen kotiin vai sirkuksella yötä? Pyörällä ylämäkeen kotiin. Kaksi tosi pitkää työmatkaa vai 16 lyhyttä? Ilmeisesti mä oon valinnut kaksi tosi pitkää. Oliko hyvä valinta? Näillä mennään.